Tervehdys arvoisat katsojat. Kaikkihan tietää semmoisen jutun, että heliumia kun imee sisäänsä, niin ääni muuttuu kimeämmäksi. Mutta heliumin imeminen on vaarallista keuhkoille ja terveydelle, niin mä näytän teille hyvän kotikonstin. Ei tääkään ihan ongelmaton ole, mutta tää kyllä on ihan... Eli tässä on ensimmäinen aine, niin tässä on lämmintä aamuvirtsaa. Eli siinä on, siinä on tarvittavia aineosia tähän. Ja sitten tähän lisätään noin teelusikallinen ruokaöljyä. Tämä on rypsiöljyä. Mä en ole kokeillut muilla öljyillä, mutta tämä nyt ainakin toimii. Ja sitten tämmöistä nestesaippua, niin tätä ja noin, no ehkä tätä pitää olla 2 teelusikallista. Näin. Ja sitten sekoitamme tämän aineen. Tässä on kyllä hienot tuoksut. Eli nyt tämä aine on sekoitettu. Aamuvirtsaa, ruokaöljyä sekä saippua. Sitten otamme tämmöisen pyyhkeen. Ja tämä kaadetaan tähän pyyhkeelle. Näin. Silleen ronskisti näin vaan. Näin. Mä saan varmaan kiitoksia tästä, kun lavuaari on ihan kusessa, mutta mitäs mä nyt teidän eteen tekis? Noin. Eli nyt tämä on kaadettu tähän pyyhkeeseen ja nyt tämä laitetaan pakastimeen, että se jäähtyy noin tunnin verran tänne. Ja mulla on jo valmiiksi tehty sekoitus täällä. Ja nyt kun se on jäätynyt näin, se on ihan kankea, niin teemme näin. Laitamme nenään ja... Ja kuten huomaatte, niin ääneni on muuttunut kimeäksi. Eli tätä pitää 2 kertaa oikein tunnollisesti imasta. Ja otetaan vielä 3 kerta. Ja kuten näette, niin tämä on erittäin tehokas konsti. Ja tämä äänen kimeys säilyy jonkun pari minuuttia, eli paljon enemmän kuin heliumin kanssa. Joo, ei siis... Tämmöisiä tieteellisiä testejä tässä.